Ja täältä löytyy meidän puppelit. Ne oli nyt ekan yön tässä häkissä, ne ei siis todellakaan asu häkissä. Ne siirtyy nyt tonne ulkotarhaan heti, kun saadaan tarha siivottua ja sitten ruvetaan peseen navettaa. Rupee pupula valmistumaan. Mitäs kaikkea me ollaan tehty? Näitä on kiristetty näitä. Tää on laitettu nippusiteitä, tukittu reikiä. Väliverkko repsotti, niin se otettiin pois. Ove ei ollut, niin semmonen tehtiin. Nyt ollaan laittamassa väliverkkoa ja kaivetaan kuoppaa, että saadaan se maan alle. Sitten on kaninkoppi pesty ja fiksailtu. Laitettu harkot alle, että puput pääsee sinne alle, sitten piiloon. Haettu oksa. Trimmailtu ympäristöä. Mitäs muuta? Sisustettu. Katto puuttuu vielä. Hei, nyt täältä täytyy ottaa nää pois, ettei tää on varmaan jotain, ei se on varmaan tästä. Niin, joo. Laitetaan se sinne takas. Sisustajamies. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Kyllä. Ja on kyllä tilava tarha puuille ja kanoilla sitten, kun ne tulee toiselle puolelle. Ja sieltä tulee kanojen. Sieltä tulee kanojen. Muumitalo, josta oli kansi ihan rämä. Ja se on nyt poistettu. Ja sitten tää kehitellään jossain kohtaa uusi. Ja tonnehan itse asiassa voisi laittaa orren tonne sisäpuolellekin. Mä poistun ja mä kuvaan tosta ulkopuolelta vielä. Sinne mahtuu. Toinen puoli tulee popuille ja toinen kanoille. Tuossa varmaan saa mennä tuonne pikku silta. Siinä. Tässä on tämmönen silta. Näistä. Ja mä luulen, että ne haluaa mennä tuonne mökin alle, koska ne menee kuitenkin piiloon. Niin esitellään niille niiden uusi talo. Kumeetalo. Kumeetalo on. Siinä on sitten... Ja nehän ei itse asiassa nyt näe varmaan sanoa. Hyppää sinne. Älkää hypätkö railoon. Noniin. Katoppas. Tuolla kato teidän oksa. Katoppas. Puput tulee kaivaa. Ei varovasti. Laitatko mä sulle WhatsAppiin vai minne tänne? Joo, laita vaan. Voi että. Nyt rupeaa näyttää niinku paremmalta, että toi ensimmäinen heidän koti ei ollut ihan hirveän hyvä. Tämä pieni häkki siis. Juu. Et nyt niinku rupeaa näyttää sopivalta heidän arvolleen. Sinne pääsee alle. Tästä ne kyllä tykkää varmaan ihan tosi paljon. Siinä. Oi, niin kuin se on kotona. Kukkuu, Henri. Onks hyvä koti? Ihana. Ihana. Siellä menee. Se kiertää nyt mökkiä ympäri tuolla. Rumpali kävi kattoo, että mikä tää on tää kellarikerros. Aika hyvä, kun hänkin mahtuu sinne. Ei mahtunut edellisessä kodissa, kun tää on tullut viimeisempänä. Kaikki muut on ollut pienempiä. Niin. Niin se ei mahtunut. Onko kaneja yhteensä monta?
Näitä ei ole kuin nämä 2. Meillä oli jossain kohtaa oli 7, mutta ne oli sen verran iäkkäitä, että ne on niinku mennyt. Joo. Toi on näköjään paras paikka. Ovi. Äkkeli.